Moikka kaikille! Täällä on pitkästä aikaa DiCaprio Girl XOXO. Ja mä en oo jaksanut ottaa videoita, koska koulu on ollut kokeita ja tällaista. No kyllä se on ihan normaalia koulussa. Ja tossa on mun kaveri. Joo, moi. Me puhutaan tänään mun kaverin kanssa aiheesta Talking Angela. Ja sitten me vielä kerrotaan tässä lopussa mulle YouTubesta tärkeät henkilöt. Joo, eli aloitetaan nyt siitä Talking Angelasta. Siis Talking Angelahan on lapsille suunnattu puhelinsovellus, minkä saa tabletteihin ja tällaisiin laitteisiin. Joo, siinä on nyt ollut huhuja Ilta-Sanomissa ja täällä Instagramissa ja näin poispäin olen nähnyt. Enkkulaiset laittaa aika paljon siitä Talking Angelasta. Siellä on stalkeri ja sitten se on vissiin pedofiilikin. Ja hakkeri. Siis se on sellainen virus se koko se Talking Angela. Sitä ei kannata ladata. Mutta jos haluat ladata sen, niin olet todella varovainen. Se saa tietoon sun IP-osoitteen sitten, missä sä asut, sun puhelinnumero ja tällaiset. Että... Mut jos teillä ei ole etukameraa, niin peittäkää takakamera. Niin, koska se näkee etukameran ja takakameran kautta. Se käyttää puhelimen kameraa, että se voi aistia sun nää ilmeet ja tällaiset. Siihen saa siis oman naamankin silleen. Niin saa, mut mä en laittanut silloin vai... Niin, ei sun puhelimeen saa, kun sulla ei ole etukameraa. Niin. Me ladattiin siis tää mun kaverin kännykkään, me kokeiltiin sitä. Se kysyi meitä mikä meidän nimi on ja sitten mikä meidän ikä on. Niin. Mut tietysti me ei sanottu meidän ikää oikeaksi ja meidän nimeä oikeaksi. Niin, mutta siis olkaa varovaisia tuon Talking Angela tuon sovelluksen kanssa. Ja Talking Gingeristäkin on ollut jotain juttuja, että siinä olisi joku stalkeri tai joku. Mulla on se, tai oli se, mutta mä poistin sen. Mun puhelimessa on vaan Talking Tom. Tai siis My Talking Tom. Ei siihen saa siis mitään Talking Angela tai sellaista edes. Se on tavallaan niin kuin mou tai pou tai joku tällainen, mitä pystyy hoitaa. Niin, sellainen. Kyllä te tiedätte. Mutta joo, eli olkaa varovaisia sen Talking Angelan kanssa, jos teillä on se. Ja jos siis teillä on se, niin suosittelen poistamaan sen, jos ette halua siis, että se stalkeroi teitä. Mutta jos ette usko siis tähän juttuun, niin älkää uskoko, mutta lukekaa Ilta-Sanomista, vaikka kirjoittakaa Googlen hakuun Talking Angela Ilta-Sanomat, niin sieltä saatte lisää tietoa. Niin, ja Google-kuvahausta myös näkee sen silmän. Niin, sen silmässä on huone. Kyllä, te olette aika varmasti puolet täällä tubesta on kuullut tuosta jutusta. Mutta ajattelin sanoa vielä. Niin. Mutta joo, siirretään nyt tästä aiheesta toiseen. Eli mun YouTuben tärkeät ihmiset, tai siis mulle tärkeät ihmiset YouTubessa. Nämä ei ole mitenkään tärkeysjärjestyksessä kohtaa, koska ne on yhtä tärkeitä. Ja siis Caramel Pet Shops on mulle tärkeä, Karkki Wolf on mulle tärkeä ja Lidy Pet Shop Funny on mulle tärkeä. Joo, eli jos joku puuttui tästä, että olet niinku mielestäsi minulle tärkeä, niin laita kommenttia alas tuonne. Mutta ei nyt meillä muuta, tämä höpötys saa riittää. Sori, että me höpötettiin tässä vähän liikaakin, mutta joo. Mutta eiköhän siinä ole sitten moikat. Joo, moikka! Moikka!